Kiinni itse teossa. Miltä tuntuu Kusta porttikon kiinni? Eli veti hyvä fiilis. Täällä me ollaan Turussa. Tampereelta. Saatana mörrimöykky. Tampereelta, joo. Täällä me ollaan Turussa. Täällä on väkiä. Kuten näkyy. Tuolla on terminaali, siellä meidän laiva. Väkiä on. No busseja muutama. Yhteensä meitä on se 1200, että me ei olla vielä edes päästy sisälle asti, me ollaan vielä ulkona. Ulkona otetaan lämpimiksi. Mikä on Astin risteilyfiilis? Tässä vaiheessa ihan hyvä. No niin. Ei muuta kuin eteenpäin. Tästä tulee yht helvettiä. Harmi, että Viitanen ei ole paikalla. Hyvä. Aika hyvin. Saatiin porukka kiinni. Voi helvetti.